Onko jalkapallo ajan hukkaa? Mitkä on futiksen hyvät ja huonot puolet? Jotkut teistä voi kysyä, että tarkoitatko sä jalkapallon katsomista vai pelaamista? Jotkut sanoo, että jalkapallon pelaaminen on hyvä harrastus. Siinä saa paljon liikuntaa, mutta jalkapallon katselu on ajan hukkaa. Mä sanoisin, että ei välttämättä, riippuu vähän. Mun veli tekee monimutkaista tutkimustyötä. Hän kertoi, että jalkapallo töiden jälkeen, jalkapallon katselu rentouttaa mukavasti. Se vie työjutut pois mielestä, vaikka hän tykkää hänen työstä. On se silti terveellistä irrottautua välillä niistä. Jalkapallossa tulee yleensä suhteellisen vähän maaleja. Se lisää jännää satunnaisuutta peliin, koska yksi tuurilla saatu maali voi tuoda voiton. Yksi maali voi viedä suht heikon joukkueen rangaistuspotkukilpailuun, ja siinä on vielä enemmän satunnaisuutta, varmaan koska siinä on niin kovat paineet ja pelaajat on jo aika väsyneitä. Usein esim. Koripallo ei ole niin jännittävää, koska siinä tulee niin paljon enemmän koreja, koripallon maaleja, joten on paljon epätodennäköisempää, että heikompi joukkue voittaa pelin. Jalkapallo voi olla hyvä syy tavata ystäviä. On hienoa, jos jalkapallon katselu voi olla jollain tavalla sosiaalinen asia. Tämä nykyteknologia on tuonut meille monia hyviä asioita, mutta se on myös eristänyt monia ihmisiä. Samalla kun katsoo jalkapalloa, niin voi myös jutella muista asioista, tai ainakin tauolla voi jutella niistä tai pelin jälkeen. Mun mielestä olisi hyvä, jos olisi myös muita syitä tavata ystäviä. Herrasmies tai hyvä nainen perehtyy moniin asioihin elämässä, eikö niin? Hän oppii uusia asioita ja kokeilee välillä myös uusia juttuja. Jos sä katsot tätä videota, niin sä olet todennäköisesti sellainen. Mä juttelin hiljattain erään henkilön kanssa. Hän kertoi, että hän ei pidä jalkapallosta. Hänellä on huonoja kokemuksia siitä. Lapsena hän halusi tehdä asioita hänen isän kanssa, mutta tämä isä katsoi todella paljon jalkapalloa. Yksi peli kestää yleensä pari tuntia ja hän katsoi niitä useamman putkeen. Se on mun mielestä aika surullista. On tärkeää tehdä asioita yhdessä lapsen kanssa. On yleistä, että isät ei tee asioita yhdessä heidän lasten kanssa, mutta se ei ole silti normaalia. Lapsen kanssa voi vaikka potkia jalkapalloa välillä, jos se kiinnostaa lasta. Se on hauskaa, että pallon kanssa voi leikkiä myös aika pienten lasten kanssa, vaikka he ei osaisi vielä edes kävellä. Pehmeät pallot on hyviä, koska ne ei riko useimpia tavaroita. Niitä voi käyttää myös sisällä. Ehkä lasit on niitä harvoja asioita, jotka voi mennä rikki, mutta laseja voi viedä kauemmas tai pallon voi laittaa välillä piiloon tietenkin, jos siinä vieressä pitää juoda. On eri asia katsoa suht runsaasti jalkapalloa, jos futis kiinnostaa myös lasta ja jos te voitte keskustella siitä yhdessä, mutta lapsia on monenlaisia ja mun mielestä sitä faktaa pitää kunnioittaa, jos haluaa luoda yhteyden omaan lapseen. Ja kun teillä on yhteys, niin hän todennäköisesti kuuntelee myös sun pyyntöjä ja sun ohjeita. Tämä menee ehkä vähän aiheen ohi, mutta meidän pitää muistaa myös se, että lapset
oppii paljon uusia sanoja, kun he keskustelee heidän vanhempien kanssa. Lapsilla on helpompaa koulussa, jos heillä on suurempi sanavarasto. Vaikka kotona puhuttaisiin eri kieltä kuin koulussa, niin suurempi sanavarasto on silti hyödyllinen. On helpompaa ymmärtää joku sana, jos osaa sen jo omalla äidinkielellä. Yhdessä tekeminen tukee monella tavalla lapsen kehitystä. Mä luulen, että kun me maataan meidän kuolinvuoteella, niin me ei yleensä mietitä, että olisi pitänyt istua enemmän yksin sohvalla. Todennäköisesti me mietitään sen sijaan, että mä olisin voinut viettää enemmän aikaa mun lapsen kanssa tai muiden rakkaiden ihmisten kanssa. Mä katson itse aika harvoin jalkapalloa, mua kiinnostaa enemmän jotkut muut asiat. Mä en sano, kuinka paljon sun pitää katsoa jalkapalloa. Mä katson yleensä lähinnä MM-kisoja ja EM-kisoja jonkin verran. Eli mä katson yleensä jalkapalloa vain 2 vuoden välein. Mun mielestä on hauskaa, että mä tiedän ainakin jotain jalkapallosta myös sen takia, että mä voin keskustella siitä ihmisten kanssa, koska se on suht tärkeä tai hauska asia niin monille ihmisille. Ja mä haluan olla sellainen ihminen, joka pystyy keskustelemaan melkein kenen tahansa kanssa, jos meillä on yhteinen kieli. Jos tietää ainakin sen verran, että pystyy kysymään jotain jalkapallosta, niin se voi auttaa luomaan yhteyden moniin ihmisiin. Mä uskon, että jalkapallo voi vähentää jonkin verran rasismia. Monet parhaista jalkapalloilijoista kuuluu johonkin etniseen vähemmistöön. Se voi antaa myönteistä julkisuutta heille. Kiinnostus jalkapalloa kohtaan tuo ihmisiä yhteen. Kun eriväriset ihmiset pelaa yhdessä, oli he sitten ammattilaisia tai amatöörejä, niin se voi olla hyvä esimerkki myös muilla elämän osa-alueilla. Olisi kiva tietää, että mitkä on sun mielestä jalkapallon hyvät ja huonot puolet. Kirjoita ihmeessä kommenttia tuohon alas ja kerro sun ajatuksia tästä aiheesta. Mä pelasin itse lapsena ja teininä jalkapalloa joukkueessa. Mä en itse osannut jotenkin rentoutua tai pitää hauskaa kovin paljon jalkapalloa pelatessa. Kyllä mä siitä nautin jonkin verran, mutta mä otin jalkapallosta paineita jotenkin. Mun vanhemmat tuli aika harvoin harjoituksiin ja peleihin katsomaan niitä. Ehkä se olisi auttanut, jos he olisi ymmärtäneet enemmän, minkälaista siellä oli ja minkälaisia paineita mulla oli. Nyt mulla on itsellä nuori tytär. Mä en tiedä, tuleeko jalkapallo kiinnostamaan häntä. Jos hän haluaa aloittaa jalkapallon, niin mä menen mielelläni hänen kanssa harjoituksiin ja mä mielelläni harjoittelen myös hänen kanssa. Mä toivon, että hänellä olisi ainakin yksi urheiluharrastus. Nykyään on aika helppo jäädä jumiin kotiin koko päiväksi, mutta se ei ole terveellistä, niin kuin sä varmaan tiedät. Jos mun tytär aloittaa jalkapallon, niin pitää kyllä olla tarkkana. Andrew Schultz sanoi, että jos missaa tyttären yhdetkin jalkapallotreenit, niin hän traumatisoituu niin paljon, että hän avaa OnlyFans-sivun. Miksi mä olisin iloinen, jos mun tytär innostuisi jalkapallosta? Jalkapallossa pitää juosta paljon, joten siitä saa paljon liikuntaa. Meidän lapsi on suht vilkas ehkä. Mä luulen, että hänen tapauksessa on erityisen tärkeää, että hän saa tarpeeksi liikuntaa. Hänen on välillä vähän vaikeaa rauhoittua illalla. Niinä päivinä, kun hän on liikkunut enemmän, niin hän nukahtaa helpommin.
Mä en tykkää hirveästi katsella mun lapsen sekoilua kello 10 jälkeen. Myös vanhempien pitää ehtiä leikkiä yhdessä. Futis on myös joukkuelaji, joten sosiaaliset taidot voi kehittyä sitä pelatessa. Mutta jos mun lasta kiinnostaa muut lajit ja muut harrastukset enemmän, niin todennäköisesti mä en aio pakottaa häntä pelaamaan mitään urheilulajia. Ehkä mä yritän lahjoa häntä, että hän harrastaisi jalkapalloa tai jotain muuta lajia. Hän saa katsoa telkkaria 30 minuuttia enemmän tai pelata videopelejä vähän enemmän tai jotain sellaista. Toisin kuin esim. Jääkiekko, jalkapallo on suhteellisen halpa urheilulaji. Jääkiekkovarusteet maksaa vanhemman munuaisen. Mun käsittääkseni jalkapallossa tulee jonkin verran päävammoja, ei yhtä paljon kuin jääkiekossa tai cheerleadingissä. Joka tapauksessa se on huolestuttava juttu. Siksi joku muu urheilulaji voisi olla ihanteellinen. Toisaalta myös liikkumattomuus voi olla ongelma aivoille. Liikunta kasvattaa BDNF-proteiinin määrää aivoissa, ja tuo proteiini on kuulemma kuin lannoitetta meidän aivoille. Monet niistä, jotka sanoo, että jalkapallo on ajan hukkaa, ei ymmärrä tätä peliä. He ei ymmärrä, miten monet asiat vaikuttaa pelaajan tai joukkueen menestykseen. Monet ajattelee, että futis on joku aika irrallinen asia tavallisten kuolevaisten elämästä. Se ei liity mitenkään mun elämään. Mä uskon, että me tavalliset ihmiset voidaan oppia huippu-urheilijoilta. Mun käsittääkseni huippupelaajat esim. Visualisoi onnistumisia. Myös me muut voidaan kehittyä eri asioissa niin, että me kuvitellaan ne ensin meidän mielessä. Jos me opiskellaan jotain vierasta kieltä, niin me voidaan esimerkiksi kuvitella meidän ensimmäisiä keskusteluja sillä vieraalla kielellä. Ja me voidaan kuvitella, että me pysytään rauhallisina. Me voidaan myös kuvitella, miten me palkitaan itseämme sen jälkeen. Ne oikeat keskustelut voi olla silti melko haastavia, mutta todennäköisesti ne tulee olemaan vähemmän haastavia kuin niillä ihmisillä, jotka kuvittelee mielessään vain katastrofitilanteita. Jotkut kuvittelee vain sellaisia tilanteita, että kaikki nauraa mulle ja kukaan ei kunnioita mua ja mä olen vain suu auki, kun pitäisi puhua. Niin, olisi kiinnostavaa lukea teidän ajatuksia tästä aiheesta, niin kirjoita niitä ihmeessä tuohon alle. Olisi hienoa, jos sä voisit jakaa mun videoita sun kavereille tai muille ihmisille, jotka opiskelee suomea. Ehkä sä voit jakaa niitä sun verkostoissa, WhatsApp-ryhmissä tai joissain sellaisissa paikoissa. Sulle se on vain muutama klikkausta, mutta tälle kanavalle se merkitsee tosi paljon. Nähdään taas. Moi moi!